ensimmäisen kerran asiakkaana vuonna 1960. 58 vuotta. Kaksi merkittävää asiaa oli tämä käynti ja tutustuin vaimoani raitiovaunu nelosessa. Ja molemmat suhteet toimivat edelleen vuosina 62-65. Eli ihan 3 vuotta. Joo. Se on jo aika pitkä aika. On. Ja suoritin tieteellisten kirjastojen harjoittelijatutkinnostakin valtiosääntöoikeutta. Tehtävänä oli ihan oikeasti myöskin mahdollisen työelämän ura tämmöisellä alueella. No se perustehtävä oli tietenkin tämä asiakkaiden palvelu ja se, että kun saimme koulutuksen. Silloin oli tämmöinen Henrik Hirmuinen, Henrik Schaumann oli johtajana. Hän piti huolta siitä, että nuori mies sai, käytiin näiden sanoisinko tutoreina vanhempien vakituisten henkilöiden toimesta, maisteri Jalava perehti minut United Nations Publication puoleen. Sitten herra Tarjanne, joka oli semmoinen ikinuori, hän opetti, mitä tarkoittaa kirjojen koodaus. Muuten ne häipyy tuonne Molokin kitaan ja hän teki sitä työtä oikeustieteelliseen ja valtioitisen tiedekunnan, kun tuli uutta kirjallisuutta perehdyttää näihin asioihin. Se oli aika paljon tämmöistä perehdyttämistä ja sitten tätä käytännön palvelua. Plus se tuli, kun siihen aikaan ei ollut vielä erillistä tietopalvelua. Niin meidän tehtävä oli, niin kuin asenne oli se, että emme sano, että emme tiedä, vaan otamme selvää. Joo, se on nyt kun katsoo telkkaria, että se on se ovi tuolla takana, johon kiireiset poliitikot menee sitä kautta sisään, ettei lehdistö ole ahdistelemassa. Ja siinä on se lukusalit ja muut lähellä, niin se oli siellä. Ja siellä oli ne tilat oli siinä kirjasto, siinä palvelupistepuolella on ihan asialliset. Ja sitten siellähän takana oli työskentelytiloja Ne oli ihan, ja nehän perustui paljon, oli laatikostot ja muut siellä ja näin, niin ne oli ihan eduskunnan tyylin mukaiset. Se oli suljetun varaston siihen aikaan. Jonkun verran oli jotain tuoteuutuuksia oli esillä, mutta muuten ne oli niitä kortteja ja laatikoita ja sieltä katsottiin tai sitten kysyttiin meiltä, että missä hän on. Ja sitten oli tietenkin erillinen huone, siis isompi sali, isohko sali, jossa oli sitten käsikirjastotyyppisesti hakuteoksia. Ja asiakkaita riitti. Niitähän oli 3 pääryhmää, se meille koulutettiin ja se oli näin myöskin. Eli kansanedustajat tuli ensimmäinen, sitten tutkijat ja 3. opiskelijat ja sitten oikeastaan muut. Et siinä oppivuosien mittaan sitten oli erilaisia tarpeita ja meidän aina tähdennettiin, että kaikkiin asiakkaisiin suhtauduttava kunnioituksella. Mutta ei nöyristellä, mutta tietoisena, että he ovat tärkeitä. 20. No siellä oli näitä erikoisvalikoimia ja muita, joita hoiti ja niitä oli nimikoitu. Mutta periaatteessa lähtökohta oli, että siellä oli pari tavallaan niin kuin seniorikokenutta, jotka toimi tavallaan työnjohdollisesti ja auttoi niin kuin meitä nuorempia. Ja sillä lailla seurasi oli tukena siinä, kun joskus oli hieman ärhäköitä asiakkaita, jotka vaativat hyvin niin kuin miten mä sanoisin, ylimitoitettuja toivomuksia esittää, että haluan huomiseksi Pohjoismaiden sosiaalilainsäädännöstä yhteenvedon. Kun ei ollut totuttu käyttämään ja olet ensimmäisen polven kansanedustaja, niin sun piti vaan sitten, siinä oli näin seniorien merkitys tärkeä, he riensivät auttamaan, että kansanedustaja on oikealla asialla, mutta tämä kyllä vaatii vähän enemmän aikaa. Hän oli pedantti herrasmies ja hän ei puuttunut turhiin asioihin, mutta hänellä oli semmoinen kasvatuksellinen ote asioihin ja
hänestä jäi tunne hyvästä esimiehestä, joka tiesi myöskin kyllä arvonsa. Mutta sen aikaisessa se oli luonnollinen, se oli ansaittu arvostus. Siinä oli oikeastaan kaksi, oli sitten näihin kokoelmiin, niin kuin tämä YK-kokoelma, että näin, niin maisteri Jalava, ja sitten oli tämä Tarjanne, joka perehdytti sitten tähän muuhun kokonaisuuteen, että miten koodataan nämä kirjat ja miten on hyvä itse perehtyä myöskin vähän näihin aihepiireihin, että osaa keskustella asiakkaiden kanssa. No ei isommalti. Siis oli sitä, että meillä oli semmoinen palvelupiste kuin Sitomo täällä. Rajakiili ja Voutilainen herrat olivat silloin. Ja he muuten opetti meille nuorille niin vähän kirjan sitomista silloin, kun oli joku luppuaika sopiva. Se oli se yhteistyö sitä, että nykyiset virastomestarit tai muut saattoivat olla kansanedustajien asialla ja tulla hakemaan jotain, me palveltiin. Ja se oli sitten henkilökunnan jossakin tilaisuuksissa, niin kyllä meitä kohdeltiin ihan niin kuin olemme osa eduskunnan virkamieskuntaa. Että he halusivat vain varmistaa, että me tiedämme oman paikkamme, mutta kun olimme sisäsiistejä niin sanotusti, niin ihan oli toimivat. Ja varsinkin minua auttoi se, kun ne tunnistivat, että minä tämän työn ohella tavallaan tein sitä graduani. Niin he auttoivat virkamiehet minua niin kuin löytämään kontakteja ja opastivat, miten lähestyä jotain puhemieshellettä tai jotain muuta ja tällä tavalla. Että ne olivat virkamiehet hyviä opettajia sillä lailla. Juhu, kyllä tuli ja siinä oli pohjana jo, että muistelen näin, että näiden YK-julkaisijan osalta niin Suomessa oli kaksi kirjastoa, eduskunnan kirjasto ja Åbo-akademin kirjasto, jossa oli se Deposit Library, ja niitähän me siihen aikaan meiltä jaettiin sitten eteenpäin ministeriöihin, ja se vuorovaikutus oli sellainen niin kuin jatkuva. Ja sitten saattoi tulla pyyntöjä, jos jostain syystä jossain ministeriöllä ei ollut semmoisia yhteyksiä, niin tavallaan meitä tiedusteltiin mahdollisuutta, mitä kautta löytyy sitten vastaus heidän kysymyksiin. Kyllä, siis sillä on monta persoonallisuutta ja en varmasti ole ainoa, joka muistelee niitä aikoja, niin oli kaksi kansanedustajaa, jotka siis yli puolueen rajojen, mehän palvelimme tietenkin kaikkia, jotka olis malliksi tämän päivänkin kansanedustajille. Ja toinen oli kansanedustaja Kalevi Kilpi, SKDL:n, ja hän oli hyvin ahkera kirjaston käyttäjä ja oli sivistyneesti käyttäytyi, oli semmoinen, että mielellään häntä palveli. Sitten toinen oli kansanedustaja Jori C. Ehrnrooth, joka oli sen silloin RKP:ssä tänään. Hänelle tuli muuten Yhdysvaltain kongressin mesitsit. Hän seurasi niitä. Hän oli ainoa ja se kiinnitti huomiota niinä vuosikymmeninä, muistaen sen. Ja sitten sokerina pohjalla, niin kerta kaikkiaan olin palveluvuorossa. Siinä oli pari opiskelijaa istuma vastapäätä ja hoidettiin asioita. Näin, että ovi kävi ja sisään astui kansanedustaja X. Ja mä sanoin opiskelijalle, että nätisti, että anteeksi, että kun meidän on tämä vähän kesken, mutta edustaja vaikuttaa kiireelliseltä ja voisitteko pikkasen väistyä. Ja henkilö tuli lähemmäksi ja painoi ne opiskelijoiden hartiasta alas istumaan ja sanoi, kuulkaa minulle, että kuulkaahan nyt nuori herra, minulla on aina aikaa odottaa opiskelijoita. Ja tämä kansanedustaja oli Hertta Kuusinen. No, hän oli suhdetoimintamies jo silloin. Että, ja yleensäkin kansanedustajat kävi aika paljon, kun ei heillä ollut, kenen kanssa he oikein sitten asioi, kun ei siellä ollut kuin edustajakollegat. Ja ne työolosuhteet oli surkeat, oli ahdettu neljä ihmistä pieniin koppeihin, niin kuka siellä viihtyy, kun happikin loppuu jo. Ja ne tuli oikeastaan joskus jopa juttelemaan ja sitten meillä oli yhteinen pieni synti, oli siellä alakerrassa, oli WC-tiloissa niin tupakointihuone ja siellä mentiin sitten joskus röökille, mutta se oli, ei muita syntejä.
Et meillä oli suora yhteys siis sen johdosta ja he tavallaan tunsivat, että he oikeastaan niin kuin sitoo meidät siihen, että niin kuin tuli tunne, että on työssä, jolla on tarkoitus. Niitä oli oikeastaan niitä 60-luvun, jotka oli joko varttuneempia tutkijoita tai sitten nuoria. Aika ahkeria, siis silloin kun liikutaan valtiotieteen tiedekunnan, valtiosääntöoikeuden juridiikan puolelta, niin voi sanoa, että tämä oli hyvin keskeinen eduskunnan kirjasto siinä. Aloitetaan palkanmaksusta. Se ei liity palveluun, jos voin todeta. Se on ensimmäinen ja viimeinen työpaikka, missä palkka maksettiin käteen rahana, eli se oli kuuluisa feiringin aikaa. Ja siellä me sitten oltiin palkkapäivänä jonossa kansanedustajat ja virkamiehet ihan näin. Ja feiring oli tarkka, että jos sinne meni sisään, niin kuin hän sanoi sisään, ovia, jos aukasi vähän laiskasti ovea ja muuta, niin hän saattoi sanoa, että otetaan tämä lähtö uudestaan, vanha herra. Hän lähinnä sanoi sitä nuoremmille, jotka tuli vähän rehvastellen, koska siellä oli tiukka järjestys, kun rahasta kysymys. Oleellista se muisto hänestä on, että hän oli tarkka herra. Hän oli sellainen kuin klafferimies, sellainen tuommoinen kevyt lippis tuossa ja hihossa täällä nauha, että se piti hihaa vähän ylempänä. Ja sitten sanoi Järvinen, ja sitten katsoi sieltä noin nimi tuohon, setelit laskettiin ja sitten pois. Että tämmöinen, mutta sitten näihin varsinaisesti näihin palvelutehtäviin, niin joo, siis tähän on totaalisesti eri maailma. Mutta sekin toimi niissä yhteyksissä. Eli silloin oli niin kuin erittäin tärkeä tämä. Minä kerran ihmettelin, kysyin kollegoiltani, että mitä tuolla kaksi vanhaa herraa tutki innokkaasti näitä laatikoita, että onko jotain kadonnut. Kuulisi poikainen, että ei ollenkaan, vaan ne tekee tärkeää työtä. Sillä on professori C.I.C. valtiotieteellisestä tiedekunnasta ja toinen oikeustieteellisestä. Ja Tarjanne, siinä meidän seniori, niin oli siinä avustamassa. Ja herrat keskusteli, että millä hakusanoilla laitetaan teoksia. Ja se oli erittäin niin kuin tärkeä työ. Ja sitten oli se kuittihomma siinä pelasi. Ei siinä mitään. Se toimi tällä tavalla, kun ei ollut vaihtoehdosta tietoa. Ehkä oli vähän verkkaisempaa, mutta kaikki taltioitui ja eikä hävinnyt kirjoja Molokin kitaan. Niin. Ja siitä voisin sanoa vielä, että mitä se opetti. Se opetti tämmöistä tiedonhakua, joka periaatteethan ei ole millään tavalla vanhentuneet. Että minulle se oli hyvä korkeakoulu tässäkin asiassa, että tietty systemaattisuus ja tämä niin kuin logiikka, niin se oli sen nyt jälkeenpäin oikein erityisesti osaa niin kuin arvostaa sitä. Oli. Kyllä ne käytiin listat läpi, mutta se ei sitten kuulunut meille tai nuoremmille. Meitä ei pantu siihen työhön, että sen ilmeisesti se oli siinä, että jos siinä oli lähettäjänä joku semmoinen, jonka täällä lainaajat tunsivat niin kuin jo vakituista henkilökuntaa enemmän, niin sillä oli vaikutus, jos tuli tämmöinen kirje aika hyvin. Joitakin oli sitten, kun minun ymmärtääkseni se on kai näin, se on mulle jälkeenpäinkin selvinnyt, että jos kansanedustaja tai vaikkapa valtioneuvoston linnasta joku lainaa, ja sitä kyllä kohteellisesti tiedustellaan, mutta aika pitkän ajan, että joskus jos oli semmoisia teoksia, joita ei ollut kuin yksi tai kaksi Suomessa silloin pidemmälle, tutkijoita ajatellen varsinkin, niin sitä oltiin niin kuin dilemmassa sitten, että mitäs nyt tehdään. Ja heitä ei saanut niin kuin lähteä virallisesti niin kuin noutamaan kirjoja, että se oli se sääntö siinä. Mutta aika kiltisti tuli ja sitten oli joitakin, jotka oli pari vuottakin ollut lainassa ja niitä ei ollut kysyntää ollut, niin ei niitä nyt heti lähdetty hätyttelemään. Ja sitten kun he tuivat tuomaan, niin he saivat synninpäästön, kun pyysivät anteeksi ja lupasivat parantaa tapansa. Siis se oli, kun oli huutava pula, se mietitään 60-luvun alkuun. Hän oli olemassa muitakin kirjastoja, Helsingin yliopiston kirjasto ja näin edelleen.
Mutta kun tämä oli kuitenkin näille kahdelle tiedekunnalle, niillähän oli omat käsikirjastot yliopistolla, mutta opiskelijamäärät tulvahtivat suorastaan 60-luvun alussa, niin tämä oli suoranainen Eldorado, niin kuin eduskunta oli erittäin tärkeä eduskunnan kirjasto. Ja ne olivat kysyttyjä ja niitä tenttikirjoja jahdattiin kyllä ja niissä oltiin aika tiukalla linjalla, että ne pitää palauttaa takaisin. Et siitä sai huomautuksen, että joudut mustalle listalle, jolle rupeaa niin kuin noudattaa näitä aikoja, että täällä on pitkät jonot. Et silloin oli tämmöinen, että ne oli ehkä niin kuin määrällisesti sellaiset, oli selkeä tarve, eikä ihmisillä ollut siihen aikaan rahaa ostaa kalliita noiden ulkomaita tilata ja ei se toiminut sillä lailla. Se ei vain näkynyt sitten tähän yleiseen, mutta tiedän, että sitä oli jonkun verran ja se oli oikeastaan siellä maisteri Jalavan ja heidän he hoiti sitä aika paljon. Mutta se ei tullut siihen muuhun toimintaan niin esille, että ei osaa tunnistaa, että oliko se suhteutettuna johonkin, niin kuinka merkityksellistä, mutta sitä oli. No sanotaan, mä lähden siitä pohjasta, jos vielä tavallaan tuohon äskeiseen, että tämä palvelu täällä eduskunnan kirjastossa aiheutti sen, että eteläpohjalainen osakunta kääntyi mun puoleen, että kun oli se huutava pula, että miten me saataisiin tänne pohjalaisten osakuntien niin kuin yhteinen tenttikirjasto. Ja meitä oli kaksi kaveria, jotka sitten juoksi sen koko, että käytiin parin kolmen ison kustantajan luona ja saatiin vähän niin kuin pesämunaa. Ja se on edelleenkin, minun kutsuttiin sen kirjaston perustamis- tai 50-vuotista tilaisuuteen, koska olin niin kuin elossa oleva perustaja. Ja se mä tarkoitan sillä sitä, että se oli muuten sitä, tulee ajatelleeksi, että kun haastatet opiskelijoita, niin oli kolme asiaa, joita ihmiset koki konkreettiseksi palveluksi. Yksi oli ruokailumahdollisuus. Yksi, kun maaseudultakin tuli tänne Helsinkiin opiskelemaan, että oli näitä ylioppilaskunnan asuntoja. Ja sitten oli kirjastopalvelut. Se on siinä 100-vuotishistoriikissa Epolla niin mainittu erikseen. Ja kun mä sieltä niin kun, jos puhutaan yleisellä tasolla, tieteellisillä kirjastoilla on niin kun edelleen se oma asiansa, mutta on yleisemminkin, mulle jäi niin kun, niin kuin sen takia mä äskeisen tarinan kerroin, että mä ajattelen sitä laajemmin. Se on tämmöisen sivistystyön kannalta ja nuorten kannalta se on erittäin tärkeää. Ja minusta on niin kuin hienoa, että tämä alakin koko ajan on kehittynyt ja sitä pitää kyllä niin kuin pitää kynsin hampain kiinni, että palvelurepertuarihan niin kuin laajenee huomattavasti. Se on selvä, mutta kyllä minäkin esimerkiksi oman kotiseutuni Helsingin Laajasalon kirjaston palveluja käytän ja tällä tavalla. Ja olen pojilleni ja lapsenlapsille sanonut, että mennään yhdessä sinne ja tavallaan sitä asiakaskontaktia tai niin tuntumaan, että mitä se on, että ei aina tarvitse ostaa. Minä aukaisisin ehkä vielä enemmän sitä niin kuin asiaa harrastaville ihmisille, vaikka heillä ei olisi mitään tieteellisiä ambitioisia, mutta haluaa kehittää, koska selvästi itsekin seniorina näen, että tähän on elämänikäistä oppimista, niin kyllä mä sitä palveluportaalia avaisin ihmisille laajemmalti, koska täällä on niin kuin ammatilliset osaamiset ja tällä tavalla, joita ei niin kuin tavallisessa kirjastossa ole, että minusta se olisi tämmöinen kansansivistystyö, se ei vähene koskaan, että minä johtajana kyllä käynnistäisin tämmöisen kehitysprojektin, jolla on määräaika, minun pitää valmistua ja sitten hankitaan rahat. Hyvä. Joo, yksi on semmoinen eli edut. Meillä oli yksi sellainen, jota ei mainostettu, mutta annettiin mahdollisuus, minullakin käytiin sitä hetken aikaa, eli kun kansanedustajille järjestettiin kielikursseja, tarjottiin tämmöistä mahdollisuutta. Niin muistan maisteri Nordqvist, joka oli yksi rouva siellä kirjastossa, sanoi, että tuuppas Heikki mukaan tänne, niin opiskellaan vähän ranskan alkeita, niin tuu kuuntelemaan, että tuntuisiko tämä semmoiselta. Että oli mahdollisuus, että meidät rinnastettiin, että se oli semmoinen, jota tarjottiin kansanedustajille ja myöskin virkamiehille, että
se oli sitten vähän niin kuin oma aloitteisuudesta kiinni. Ja ne oli muistaakseni usein sillä, että ne oli niin kuin työajan loppupuolella, osa työaikaa, osa sitten omaa aikaa. Että se oli ihan hieno, se oli tyylikäs tapa niin kuin tällä tavalla. Toinen, joka liittyi siihen, että olin kirjaston edustajana urheilukilpailussa, eli oli nämä perinteiset eduskunnan hiihtokilpailut. Tällä kertaa ne olivat muistaakseni Hyvinkäällä. Ja kun joku vanhempi virastomestari kysyi, että pysyykö helsinkiläispojalla sukset jalassa, mä sanoin, että no olen asunut myöskin maalla ja kyllä siellä hiihdettiin. Ja no joo, että ilmoitetaan sinut meidän joukkueeseen, myöskin tänne virkamiesten joukkueeseen. Lopputulos oli niin kuin, se oli kohtuullinen. Mä en muista ihan tarkkaa sijoitusta, mutta oleellista siinä oli se, että kun tulosmoniste laitettiin seinälle, niin kuka oli minun jälkeen? Ja siinä se pointti ja siitä riitti puhetta. Mä kysyin pojilta joskus jälkeenpäin, että katsokaa nyt, kenet isä on voittanut. Siinä luki Heikki Hasu, joka oli kultamitalin mies. Ja mä muistan vielä, kun hän oli tullut kiireisenä sinne kisapaikalle ja hän hiihti pitkä palttoo päällä ja ruhkaset kädessä. Ja mä olin voittanut hänet yhdellä sekunnilla ja siitä mä niin kuin kiusotellen, että isä on tämmöisiäkin saavutuksia on aikaansaanut, mutta siis se, että tällä tavalla se on tavallaan esimerkki, että jos on itse aktiivinen ja juttelee ihmisten kanssa, niin syntyy kontakteja. Että kyllä me niin kuin kirjaston väki sillä lailla hyväksyttiin niin kuin joukkoon kuuluvaksi, että se oli vähän. Mutta jos et sä mitään kontakteja pitänyt ja jutellut, niin kyllä sä sitten jäit erilliseksi. Joo, yksi semmoinen asia vielä tuli mieleen, että silloin, niin kun meillä oli sitä tietopalvelua siinä, niin muistaisin, että maisteri Pärssinen lähti parin muun kansanedustajan kanssa, sai tehtäväksi ottaa selvää Länsi-Saksan parlamentista, että mitä ne on nämä poliitikkojen avustajat. Ja sitä selvitettiin, herrat teki Bonnin matkan ja raportoivat sitten. Ja lopputulos oli siinä vaiheessa vielä, että ihan hyvä, mutta ei taida vielä meille sopia, koska se on niin hassua, että mitään ei sallittaisi uutta ja tämmöistä, joka helpottaisi työntekoa. Niin, ja aika ei ollut vielä kypsä sitten siihen, että täytyy muistaa, että se on aika rankka homma kansanedustajalle, jos sinulla ei ole, että sinä voi itse ruveta palkkaamaan, ei se sovi tämän parlamentarismin luonteeseen, että se on rahasta kiinni, niin tämä muutos. Mutta se oli, tässä niin kuin kirjaston edustajaa käytettiin myöskin, hän oli saksan kielen taitoinen tämä Pentti, ja he kirjoitti ihan hyvän raportin aikanaan, mutta et sillä oltiin rakentamassa tulevaisuutta. Kyllä jotenkin sanoisin, että nämä tilat ja miljöö täällä, niin soisi monen ihmisen löytävän tänne ja tutustua, koska tämä on semmoinen lampun henki, täällä on semmoinen palveluhenki, niin täytyy sanoa, että silloin teillä on käynyt täällä, niin toivotaan vanhana kirjastotyöntekijänä hyvää jatkoa ja tärkeää työtä teette.